sydämenen kiitos jokaiselle kuulijalle, ystäväpiirille, rakkauden kukat, lapsiperheille ja sotien veteraaneille. Kaikki on rakkaudesta tehty tähän asti. On lämmin tuo ystäväpolku, rakkauden taiteen, lapsiperheille. Sydämenä on tehnyt näitä. Kiitos kuulijat ja ystävät. On lämmin sana rakkaus. Voimia Ukraina ja muut maat. Rukoilkaa jokainen yhdessä kotona ennen nukkumaan menoa, että asiat laukenee lopullisesti viimeisellä matkaa ja ei ole sotia, rikollisuutta ja pahoinvointia. Köyhyys loppuu ja nälänhätä. Voimia jokaiselle ja muille. Toivotaan iltarukouksessa, että kodittomuus, nälänhätä ja muut voi loppua ja meidän kaikilla on tuki- ja turvaverkosto. Ei velkavankautta, vaan tärkeä rakkaus. Lähimmän rakkaus on taivaan isä enkelit. Pidetään huolta ystävistä, tovereista ja sukulaista ja omasta vanhemmista muista. Tuetaan päiväretkissä. Autetaan ystäviä arjessa tarpeen mukaan. Kultaisia voitiin, sotaveteraanit ja muut tämän hetken. Syystalven taikka. Love you, I love you. Maan korvissa kulkeva lapsosi tie on rakkauden kukko, ystävän tie. Ystävyys on lämpöinen asia. Huutaisia voimia tähän.